Moro, moro. Näin susta tiiä, mutta mä oon ainakin tykännyt ihan sairaasti aina kaiken näköisistä monitoimityökaluista, eli multituuleista ja no toki muistakin tuuleista, mutta puhutaan nytten hiukan Lettermanin monitoimityökaluista. Eli tänään tsekataan tämmöstä Lettermanin uutuus-uutuus-työkalua tai tämmöstä lisävarustetta kaikkiin näihin Lettermanin työkaluihin, missä tämmönen pitsi pidike on. Eli kyseessä on tämmönen räikkä. Mihin saa sitten kiinni näitä Lettermanin omia bitsejä tai sitten ihan mitä hyvänsä tavallisia bitsejä. Ja sitten tämä itse räikkä kiinnittää Lettermanin monitoimityökaluihin, missä tämä itse bitsin pidikeominaisuus on. Eli Nordic Rail lähetti meille tämän setin, missä on itse tämmöinen Lettermanin skeletool. Ja sitten pari liuskaa näitä Lettermanin omia bitsejä. Tai no, ei nyt ihan noin vaan näitä tietystikään lähettänyt, vaan piti ihan sinne laittaa vähän sähköpostia ja kysyä tämmöisestä videoyhteistyöstä. Mut sitten takas asiaan. Ja ihan ensimmäiseksi katsotaan vähän tätä skeletoolia. Mulla on itse asiassa tämmönen ollut joskus aikaisemminkin ja todennäköisesti on edelleen, mutta mä en vaan tiedä missä se on, eli mä en oo sitä hukannut, mä en vaan tiedä missä se on. Et tosi harvoin mä ihan lopullisesti mitään niin kuin sillä tavalla hävitän, mutta on aina aikoja kun mä en aina tiedä vaan missä mun kaikki kamat on, mutta sit niitä aina ilmestyy sieltä sun täältä. Tässä skeletoolissa on oikeastaan just vaan ne, mitä mä niinku tarviin. Elikkä tässä on nämä itse pihdit. Sitten täältä löytyy veitsi, missä nyt on tämmönen pieni sahalaita kanssa. Sitten on tää itse ruuvaripää, mihin saa sitten vaihdettua just näitä pitsejä, kun tämän lukituksen siis avaa. Ja sitten täältä löytyy myös tämmönen yksi vaihtobitsi, missä on sitten näitä talttapäitä. Ja sitten tässä on tämmönen vyöklipsi, eli millä tämän saa näppärästi tuohon. Itse asiassa en itse pidä niinku vyössä kiinni, vaan tuossa taskureunassa. Ja sitten löytyy pullonavaaja ja sitten tämmönen sairaan kätevä karabiini lenksu, eli sä saat tämän roikkumaan vaikka verkkoaitaan. Sitten noissa muissa letukoissa nyt on kaiken näköisiä muita ominaisuuksia kuin sahoja ja saksia ja hammastikkoja ja sun muuta, mutta ne on semmoisia, mitä mä itse tarvin. Niin tämä on mulle ainakin just sopivan monipuolinen ja riittävä. Ehkä nyt jotain viilaamaa joskus käyttänyt jostain vähän tämmöistä isommasta monitoimityökalusta, mutta se nyt on niin harvoin käytössä, eli mä en sen takia sitä isompaa toolia tonne taskuun ottaisi. Ja onhan tämä nyt ihan hullu makeen näköinen kanssa. Ja sitten tähän samaan testisettiin niin tuli tosissaan mukaan tämmöinen pari liuskaa näitä erilaisia Lettermanin bitsejä. Kerettiin testaa vaan tota torksi 20, 25 ja ristipäätä. Mut eiköhän nämä muutkin bitsit tästä ihan kuule asiansa aja. Ok, sitten vaan kun tää itse juhlakalun, eli tähän Lettermanin Ratchet-räikkään. Eli tää lituskainen pää sujahtaa just sopivasti tänne Lettermanin bitsin tilalle, näin. Ja sitten tässä itse räikässä on ihan tämmöiseen normaaliin tyyliin, niin siellä on kolme asentoa. On auki ja kiinni ja sitten tämmönen lukitusasento, eli mistä se ei sitten räikkäydy mihinkään suuntaan. Ja tähän voi sitten laittaa näitä Lettermanin omia litteitä bitsejä tai sitten ihan mitä hyvänsä bitsejä, mitä nyt taskusta sattuu löytymään, jos ei näitä Lettermanin omia bitsejä sattu olemaan mukana. Ja sehän tässä tosissaan oli hyvä, että voi myös laittaa sitten mihin hyvänsä tommoseen käsiruuvariin, mihin bitsit saa vaihdettua, eli tällä saa sitten niistäkin tämmöisen räikkäominaisuuden käyttöön. Mutta joo, kaiken kaikkiaan niin tämmöistä samaa taattua laatua, mitä näihin Lettermanin tuotteisiin on tottunut ennenkin. Ainoa mikä nyt näihin pihteihin, jos miettisi, jos jotain haluaisi parantaa, niin yksi voisi olla se, että tässä olisi jousi. Eli ei tarvitsisi käsin sitä palautella, mutta
se nyt on aika pikku juttu. Muuten tämä pyörii joka päivä tuossa housun taskussa kiinni. Eli tämä on tämmöinen hyvin olennainen osa tätä mun EDC, eli Everyday Carrya. Mut hei, mitäs monitoimityökaluja sä käytät vai käytätkö ollenkaan? Kommentoi tuohon alle, millainen setup sulla on käytössä, niin päätettiin tuossa Grindshopin kanssa arpaa, kuulkaa tämmönen yksi kyseinen setti sitten yhdelle onnekkaalle. Eli arvonta-aika on 1 viikko tämän videon julkaisusta, eli käy siellä väijymässä noita kommenttiosioita sitten about viikon vähän reilu päästä, ja siellä on sitten ohjeet, että miten tämä Letterman-paketti saadaan sulle toimitettua. Mutta jos se arpa on, niin tällä kertaa sitten oikein osunut kohille, niin tuolta Grindshopistahan näitä löytyy ihan tätä tismalleen samaa pakettia, ja löytyy sitten itse asiassa aika paljon muutakin kaikkea laatutyökalua, eli kannattaa siellä käydä kanssa tsekkailemassa tämänhetkistä tarjontaa. Vähän väliähän sinne tulee kaikkea uutta työkalua ja muuta mielenkiintoista, eli katsii myös pistää toi uutiskirja tilaukseen, niin saat sitten aina kuukausittain 1 tai 2 kertaa niin vähän tietoa, että mitä siellä shopissa oikein tapahtuu. Jos tykkäsit videosta, pistä peukkueen. Jos sä tykkäät tämmöistä raksaa ja remonttia työkaluvideoista, niin pistä vaan kanavaa tilaukseen, niin se auttaisi meitä tosi paljon, ja sit säkin saat siitä aina ilmoituksen, kun uusia videoita tulee. Ja jos sä oot tilannut kanavan jo aikaisemmin, iso kiitos siitä. Arvostan sitä ihan kauhean paljon. Ei siinä muuta kuin, että kiitos ja nähdään seuraavassa videossa. Moro! Kädet hikoilla ihan vihat ja aivan littimäärät kädet. Älä laita turhaa vielä. Saisit tätä avattua tuon mun läppärin tästä. Mitä teho? Mikä se osaa avata? Mitä tämä on? Noni, olo. Voi vittu, tähänkö tää taas menee tää ilta? Vähän väliähän sinne tulee. Noniin. Vähän väliähän sinne tulee kaikkea uutta. No niin, otettiin tämmönen 6x100 ruuvi tähän leikkiin sitten mukaan. Siinähän se ruuvi pysyy. Pysyykö se myös tuonne alaspäin mentäessä? Ei pysy. Kyllähän toi nyt nauhoittaa koko ajan. Joo, kyllä se nauhoittaa. Kiitti silloin.